uskotaan olevan yksi kirotuista numeroista Aasiassa? Nyt Kasper, kerää itsesi. Aha, terve kaikki katsojat. Joo, tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Mun nimi on Kasper aka Korpediktus ja tänään me soitetaan kirottuihin numeroihin. No kun mä ajattelin, että nyt tässä pandemian keskellä kaikki olemme kotimme vankeja ja tää on hirveen tylsää tää korona-elämä, kun ei mitään tapahdu, niin jos vähän jännitystä elämään niin oikein hakemalla hakis, ootteko te kuullut, että on olemassa tämmösiä kirottuja numeroja, joihin ei missään nimessä pitää soittaa. Joten mitä teen minä? No mä tietenkin nyt soitan niihin ja teen teille siitä YouTube-videon. Te voitte nyt tässä sitten katsoa, että tapahtuuks mulle mitään. Nimittäin on huhuja ja urbaanilegendoja, joidenka mukaan, kun soittaa joihinkin näihin numeroihin, saattaa jopa tulla kidnappatuks tai kuolla. Tää on oikeesti, mun täytyy sanoa, jos mä nyt näytän vähän hermostuneelta, niin mä oon oikeesti. Tää on ensimmäinen kerta, kun YouTube-videota tehdessä mulla on niinku oikeesti kirjaimellisesti vähän paskat housussa. Tai siis niinku, ei kirjaimellisesti, ei mulla siis niinku oikeesti oo niinku paskaa housussa tietenkään. Okei, se siitä. Oh, anteeksi, juon vettä. Nyt aloitetaan. Mulla on täällä tämmönen sivu nyt auki, jossa lukee englannin kielellä The top 13 numbers you should never call. Tiesitkö sä, että on olemassa numero, jonka voi niinku yhdistää kuolemaan? Siihen sun ei kannattaisi koskaan soittaa. Soitetaanko siihen? Jotkut näistä kriipeistä puhelinnumeroista ei toimi kaikille. Saatat myös saada erilaisia vastauksia riippuen vuorokauden ajasta, jolloin sä soitat. Samaan aikaan jotkut kriipit puhelinnumerot saattaa jopa mennä jonkun ihmisen puhelinvastaajaan. Se asia mua mietitytti, ettei tuu sitten mitään hirveetä 1000 euron puhelinlasku. Mut täällä lukee näin. Emme ole törmänneet mihinkään huijareihin, ainakin rahasi on turvassa. Se on tärkein asia, että raha on turvassa. Emme suosittele, että soitat näihin numeroihin, koska emme voi taata, mitä sinulle tapahtuu. No joo. Ja nyt on semmoista. Okei, ensimmäinen numero on tämmönen kuin 12074042604. Tää on ykkösenä täällä listassa ja täällä sanotaan, että tää on todennäköisesti markkinointikikka tämmöselle elokuvalle kuin Carrie. Tää on varmaan joku kauhuleffa. Tän elokuvan yhteydessä on julkaistu traileri, joka on loppunut tällaiseen sloganiin kuin Call Carrie, eli soita Carrielle. Sitten siinä on ollut tää numero. Niin, soitetaan nyt sitten. 404. Okei, nyt soitetaan. Okei, ei vastannut. Mennään seuraavaan. Mä oon vaan helpottunut, että se ei ollut käytössä. Tästä sanotaan, että tähän ei pitäisi todellakaan soittaa. Kun tähän soittaa, se puhelun vastaanottaja pystyy kuulemma paikantamaan mun sijainnin. Ja sen jälkeen, kun mä oon soittanut siihen, mut tullaan kuulemma kidnappaamaan. Mut haetaan johonkin punaiseen huoneeseen. Okei, mä en todellakaan soita tohon numeroon. Seuraava. Mun kädetkin tärisee, näettekö? Tämmönen numero kuin 801-820-0263. Siellä laskee joku mies 1-3 ja ne kuulemma kutsuu mua nimeltä ja kertoo, mitä mä teen just nyt. Ei muuten varmaan voi tietää, mitä mä teen tällä hetkellä. Soitetaan sitä. 2. Ei, nyt mun kaveri soittaa mulle. Moi, mä kuvaan just YouTube-videoa. Joo, moi, moikka. Nyt soitetaan. Tähän. Pitäisköhän mun muuten jotenkin piilottaa mun oma numero näistä? Niinku silleen, että ne ei voi soittaa mulle takas. Ei tullut sit heti ensimmäisenä vielä. Tässä kohti mä menin mun puhelimen asetuksiin ja piilotin mun numeron vastaanottajalta. Kuitenkin noin puoli tuntia tämän videon kuvaamisen jälkeen mulla oli tullut puhelu tuntemattomasta numerosta, johon mä en valitettavasti päässyt vastaamaan, koska mun puhelin ei soinut tähän puheluun. Tämmönen numero kuin 20202020 menee kuulemaan Isoon Britanniaan ja legenda kertoo, että siellä vastaa joku nainen, joka sanoo, että auta minua, Susie on kuolemassa. 20202020. Numero ei ole käytössä. No mitä himputtia? On se kummaa, että pirulla on omat numerot, mut sitten ei vastata, kun soitetaan. Nyt mä keksin. Sytytetään kynttilä. Ehkä se kutsuu niitä piruja, että ne vastais mulle. Jos se sammuu, kuka tietää? Ehkä ne pirut on täällä meidän kanssa. Ei, miksi mä puhun tämmösi? Mä rupeen jännittää vaan enemmän ja pelottaa, kun mä puhun tommosia. Ei. Täällä on itse pirun numero. 666 is the number of the devil himself. Kaikilla, jotka on soittanut tähän numeroon. Itse paholaisen numeroon. Niin niillä on ollut erilaisia kokemuksia. Yliluonnollisia asioita on tapahtunut heille. 666. Numero ei ole käytössä.
Joo, niinpä tietenkin. 1 ja ihan sairaammat 0. Tän numeron uskotaan olevan yksi kirotuista numeroista Aasiassa. Tuot kuului jotain. Aa, se oli vissiin vaan naapuri. Okei, jatketaan. Ja tähän numeroon soittaneet ihmiset on kuullut kuulemma uhkauksia, että niiden pitää soittaa 15 eri numeroon tämän puhelun jälkeen. Ja jos sä et usko tätä ilmeisesti miestä, joka tähän puheluun vastaa, sä saatat kuolla viikon sisään. Okei. No, soitetaan siihen, niin testataan. 10-0. Aika monta nollaa. Sinne lähtee. Numero ei ole käytössä. Olkaa hyvä ja tarkistakaa numero. Tää on kyllä nyt semmonen skämmi tää koko. Kokeillaan tota vielä silleen, että laitetaan se plussa siihen eteen. Kuitenkin nää toimii joka tapauksessa ja mä oon sitten ihan... kirottu pari päivän päästä. Mutta älkää ihmetelkö sitten, jos ei tule enää YouTube-videoita. Se on sitten Korpe siirtynyt tonne taivaaseen. Tämmönen numero kuin 090 444444444. Uskotaan kuuluvan tämmöselle henkilölle kuin Sadako. Eli japanilaiselle tämmöselle. Ja Sadako on haamun nimi The Ring-elokuvasta. Ja tämänkin numeron uskotaan olevan markkinointikikka tämän The Ring-elokuvan mainostuksessa. Tähän numeron soittamalla voi kuulla kriipejä ääniä. Ja tässäkin on tämä sama uskomus, että saattaa viikon sisään kuolla, kun tähän soittaa. Tässä on, että numero 4 japaniksi shi kuulostaa kuolemalta. Elikkä nyt kun mä tähän soitan, niin mä saatan kuolla viikon sisään. Otetaanko se riski? Elämässä pitää ottaa riskejä. Soitetaan. 8-4. Tää on tosi tärkeetä, että menee oikein. Eli 8-4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja ei muuta kuin puhelu menemään. Tää on oikeesti vähän pelottava. Mä oon oikeesti niinku ihan siis niinku... Noniin, seuraava. 999, eli 79. YKKNVQC. Ryhmä ihmisiä Thaimaassa uskovat, että tämä numero on kirottu. Tähän soittamalla sua pyydetään antamaan yksi toive. Tän toivomuksen jälkeen, mä oon vähän huono englannissa, mitä tää tarkoittaa? The wish will be granted. Onko se niinku, että se toteutetaan, se toivomus? Mutta sen jälkeen mä tulen kuolemaan onnettomuudessa viikon jälkeen. Se on tietenkin numero, johon ei missään nimessä kannattaa soittaa. Ensimmäistä kertaa tuli tommonen, että puhelu epäonnistui. Ei tullut, että tämä numero ei ole käytössä. Mä oon nyt 3 kertaa yrittänyt tähänkin soittaa, mutta tota ei vissiin thaimaalaiset demonitkaan halua. Meikäläisiä on ollut yhteydessä. Herranjestas, kattokaa kuinka monen numeroon mä oon jo soittanut. Tuot kuuluu taas jotain ääni. Tässä menee niinku oikeesti ihan vainoharhaseksi. Koko ajan mä kuulen jotain ääniä, mä kuvittelen nyt, että mut on kirottu. Täällä on enää yksi numero jäljellä. Tää numero on tämmönen kuin 666666666666. Aikaisemmin me soitettiin, missä oli vaan 3 kutosta. 666. Tässä onkin vähän enemmän näitä kutosia. Tää on kuulemma semmonen numero, että tää ei näe kuulemma puhelinlaskussa ollenkaan. Soitetaan nyt vaan äkkiä tähän, niin se on sit alta pois. Olkaa hyvä ja tarkistakaa numero. No eipä tietenkään ole käytössä. Mä vahvasti epäilen. Kun mä oon nähnyt videoita, jossa nämä numerot toimii, mun operaattori jotenkin ei nyt hyväksy näitä. Mutta tota, onpahan tääkin nyt sitten kokeiltu. Nyt on soiteltu näihin paholaisen numeroihin. Siis olihan tää niinku super jännittävää. Siis mä oon vieläkin ihan, tästä menee vähän aikaa palautua tästä nyt. Mä todella toivon, että mä en saa puheluja näistä numeroista takaspäin. Toivottavasti mulle ei soitella näistä enää. Joku mulle yritti soittaa takas. Kiitos, että katsoit tämän videon. Painahan tykkää ja tilaa tää kanava ja tota, me nähdään ensi videossa. Moikka!